tää niin kuin pieni puhe tytöistä ja naisista autismikirjalla, mitä mä tarjoudun täällä pitämään, on sellainen, mitä Autismi Aspergeriliitto pyysi multa talvipäiville. Ja silloin jo mä menin niin kuin siinä käsityksessä, että se video olisi kaikkien, olisi ilmaiseksi kaikkien saatavilla. No sitten niillä oli teknisiä ongelmia, ei se ollutkaan. Mä ajattelin, että okei, laitetaan se tänne myöskin, jotta on tasapuolisesti kaikkien saatavilla. Ja kiva, jos aiheeseen on kiinnostusta edelleen. Mä tiedän, että tämä on sellainen aihe, joka on maailmalla hirveän paljon pinnalla tällä hetkellä. Siitä puhutaan niin monissa maissa aktiivisesti. Nyt minun harvittaa, kun minulla ei ole projektoria tässä tilassa. Mutta tarvittaessa voin jakaa sitten nämä mun matskut ja näitä voi käydä myöhemminkin katsomassa läppärillä, jos haluaa nähdä nuo kuvat, mitä mulla on. Läppinä en tiedä, pystytkö käyttämään niitä valkoisia, mitä on toisikunnan noita paperiruuliitoja. No ei niistä, ei mulla nyt hyötyä tässä välissä. Mä läksin liikkeelle historiasta. Eli siitä, että koko autismikirjon käsite, koko autismikäsitteellä, kaikki kuvaukset, mitä siitä lähdettiin kehittämään 40-luvulta lähtien, on perustunut melkein pelkästään poikien ja myöhemmin miesten kuvaamiseen. Ja esimerkkinä tästä Hans Asperger itse. Me tiedämme, että monille niin kun Asperger on jotenkin sellainen auktoriteetti, haluaa kuvitella, että Asperger oli sellainen kiva setä, joka on pelkästään tehnyt hyvää meille ja jopa niin kun, katsoo hänen antamia määritelmiä ja niin kun vertaa kaikkia myöhempää niihin, ikään kuin ne olisi jotenkin kaikkea muuta parempia ja oikeampia. Ja tässä mä toivon, että ihmiset pääsisivät pikkusen irti. Mä olen lukenut joitain Aspergerin alkuperäisiä tekstejä, että mä oon saanut kuvaa siitä maailmasta, missä autismin kirjo lähdettiin kuvailemaan. Ihan suora lainaus Aspergerin saksankielisestä kirjasta 50-luvulta. Hän sanoi, että yliälyllistäminen ja vaistojen menetys, jotka tapahtuu rinnakkain, haittaa luonnollisesti etenkin naisia, koska naisen psyyken vahvuus on tähän asti perustunut ennen kaikkea siihen, että hän miehistä poiketen nojautuu vaistoonsa ja sellaisiin aitoihin tunteisiin, joihin mies ei koskaan kykene. Hans Asperger oli oman aikansa tuote ja hän ajatteli, että miehet on älyolentoja ja naiset on tunneolentoja. Ja hän hyvin selkeästi sanoi sen. Mies oli ilman muuta nero, mutta hän ei niin kuin voinut kaikin tavoin olla edelläkävijä tai niin kuin omasta yhteiskunnastaan poikkeava. Tämä oli vuodet 1956, jolloin hän oli jo parikymmentä vuotta varmaan työskennellyt autismin kirjon parissa. Tämä oli hyvin vankka ja pysyvä mielipide. Ja sitten hän oli sellainen jännä näkemys. Ensinnäkin hän sanoi, että Itävallassa hän ei ollut koskaan tavannut synnynnäisesti autistista tyttöä. Sellaisia ei vaan Itävallassa ollut. Mutta hän ajatteli, että Amerikassa niitä on. Minkä takia Amerikassa voi olla autistisia tyttöjä? Koska siellä oli ympäristötekijöitä, jotka jostain syystä vei tyttöjen kehitystä autistiseen suuntaan. Ja tämä seuraava lainaus kertoo, mitä hän siitä ajatteli. Onko sitten ihme, että tämä kehitys, joka on seurausta Amerikassa laajemmassa mittakaavassa toteutuneesta naisten tasa-arvosta. Ja nämä lainausmerkit oli hänen. Tuo mukanaan sen ilmiön, että myös maskuliiniset mielenhäiriöt näyttäytyvät tällaisessa populaatiossa yleisempinä ja intensiivisempinä. Eli hän ajatteli, että jos aletaan hössyttää naisten tasa-arvosta, naiset joutuu elämään ikään kuin maskuliinisessa ympäristössä ja niin kuin miehille kuuluvien odotusten piirissä. Ja silloin heistä voi tulla autistisia, koska heistä on ikään kuin keinotekoisesti tehty miehisempiä kuin mitä heidän kuulisi olla. Ja useimmat meistä ei varmaan tänä päivänä kannattaisi näitä Hans Aspergerin ajatuksia. Tämä on vain yksi syy siihen, että mä niin kuin kannatan puhumista autismin kirjosta, enkä ole niin kuin sen ajatuksen kannattaja, että meidän pitäisi ikuisesti pitäytyä
nimessä ja käsityksessä Aspergerin oireyhtymä. Hän ei kuvaillut meitä autismin kirjonnaisia juuri ollenkaan. Hans Aspergerilta oli myöskin peräisin se käsitys ja se ajatus, hypoteesi, että autismi on äärimmäisen miehisyyden, äärimmäisen miehisen älyn ilmenemismuoto. Ja tämän käsityksen poimi suoraan toinen vaikutusvaltainen tutkija. Sitä teoriaa siitä, että autismi olisi äärimmäistä aivojen miehisyyttä, on sitten erinäiset tutkijat siellä täällä kannattanut ja levittänyt sen jälkeen. Ja yksi näistä on Simon Baron Cohen. Muutamat teistä on varmaan joskus kuullut nimet. Tiedän. Yksi maailman tunnetuimpia, vaikutusvaltaisimpia ja ennen kaikkea itseään tehokkaammin mainostaneita tutkijoita. Ja hän otti suoraan Aspergerilta tämän käsityksen, kuin Extreme Male Brain. Ja siltä pohjalta hän on kehittänyt työvälineitä ammattilaisille ja lääketieteen asiantuntijoille ympäri maailmaa, jotka on sitten näillä työvälineillä tutkinut autismin kirjoa. Ja mun nähdäkseni tämä aiheuttaa niin kuin todella niin kuin syvälle menevän, kaukaa historiasta tulevan vääristymään koko siinä tavassa, millä autismin kirjo määritellään ja millä sitä tutkitaan, millä löydetään ne tutkittavat henkilöt. Simon Baron Cohen vuonna 2002 sanoi suunnilleen näin. Miehiset aivot määritellään psykometrisesti yksilöinä, jolla systemointi on merkittävästi parempaa kuin empatisointi, ja naiselliset aivot määritellään päinvastaisena kognitiivisena profiilina. Nyt monet ihmiset on ollut Simonille hyvin vihaisia tästä. Monet tykkää, että eihän niin kuin ihmislajin sukupuoli, dimorfismia ei voi ihan tällä tavalla määritellä, että kyllä tämä on kovin yksinkertaistava. Ja se, että hän edelleenkin menee niin kuin siinä vanhassa kuviossa, että naiset on tunneolentoja ja miehet on älyolentoja. Tätä ei vaan ole sulatettu ihan tällaisena. Asia, johon mä törmäsin vuonna 2003, vuosien jälkeen, kun Simon oli ajamassa läpi tätä niin kuin isossa mittakaavassa. 19 autismin kirjan naisen ryhmä. He kirjoitti kirjan, joka minusta on edelleenkin yksi parhaita niin kuin maailmassa autismin kirjoista kokemuspohjalta kirjoitettuja kirjoja. Women from another planet. Ja siinä he määrittelivät omia syitään siihen, että he lähtivät yhdessä kirjoittamaan kirjaa. Ja he sanoivat näin, että johtuen tutkijayhteisön suhteellisen vähäisestä kiinnostuksesta autismin kirjan naisia kohtaan, ja omasta tyytymättömyydestämme puutteellisiin diagnostisiin kuvauksiin, etenkin niiltä osin, kun ne koskee naisia, me aloitimme keskinäiseen vuorovaikutukseen perustuvan prosessin, jonka kautta määrittelimme itseämme. Eli näitä vastalauseita, niin se autismin kirjolta nouseva ääni on ollut olemassa myöskin jo hyvin pitkään. Sitä mukaan, kun autismin kirjon ihmiset on alkanut kerääntyä yhteen ja vaikuttaa yhdessä 80-luvun loppupuolelta asti, niin on syntynyt mahdollisuus ihmisille sanoa näin. Ja kaiken kaikkiaan koko autismin historia on tietyllä tavalla tällaisten kertomusten taistelua. Kander ja Asperger ja Baron Cohen luo oman kertomuksensa, oman kuvauksensa siitä, miten heidän mielestä tyypillinen autismin kirjon henkilö toimii. Ryhmälaisia päätyy yhteen, puhuu toisilleen ja luo oman kertomuksen ja sen kautta alkaa määritellä itseään ja sanoo, ehkä nämä herrat ei ollutkaan ihan oikeassa. Eli autismin kirjon naiset on protestoinut melko pitkään. Mutta samalla ne teoriat, se ammattikirjallisuus, ne seulontalomakkeet ja kaikki muut ammatilliset välineet, jotka perustuu niihin aikaisempiin kuvauksiin, on levinnyt tosi tehokkaasti. Ja tällainen kokemuspohjainen vastalause on saanut paljon vähemmän huomiota. Jotenkin tutkijat on pitkään valittanut, että me autismin kirjon naiset ollaan vaikeasti löydettäviä. Ja samalla ihme kyllä me ollaan löydetty toisiamme aika helposti.
Minusta se on aika merkillistä, jos me menemme mihin tahansa niin kuin nettiyhteisöön tai yhdistykseen useammissa maissa, joka on niin kuin autismin kirjon aikuisten oma kuvio, niin siellä on enemmistö naisia. Siellä on yleensä pikkusen yli puolet naisia. Eli ongelma on tavallaan niin seulontuomakkeissa, eikä siinä, että ei ole naisia. Se on nyt jo tunnistettu ammattilaispiireissäkin, että tytöt saa heikommin diagnoosia, saa myöhemmin diagnoosia. Mm. Että asialle pitäisi tehdä jotain. Mutta mun nähdäkseni, kun siitä ei mennä tarpeeksi syvälle ja tarpeeksi kauas taaksepäin, että tunnistettaisiin niitä ongelmia, jotka joutuvat. Mikä on positiivista on se, että meillä on ollut nyt muutama vuosi hyvin aktiivista huomioon tähän asiaan. Että naisten kokemusten kartoittaminen ja niiden diagnoosikriteerien ehkä pieni pinnallinen korjaaminen niin on ollut hyvinkin muodikkaita tutkimuskohteita. Niistä löytää eri paljon artikkeleja orjoituksia. No, tässähän, ja varmasti hyvin tiedätkin, niin sehän on mikä on mielenkiintoista ainakin minun mielestä, että tässä yhdistyy kaksi asiaa. Diagnostiikan puutteellisuus, varsinkin naisten, eli se ei yhtään minenkään täytyistä miestenkään kohdalla. Mutta ja se, että millä tavalla ajatellaan, että niin kuin, mikä on huolestuttavaa käytössä naisissa, jonka takia kannattaisi mennä käymään psykologilla tai psykiatrilla. Ja tämä molemmat yhdistyy tämmöiseksi kauniiksi yhdistelmäksi, joka aiheuttaa kärsimystä. Niin, se on myös niin kuin, että naisilla yleensä Asperger näkyy, se näkyy usein asseissa tavalla, että ei näy niin kuin, että assityttö ei ole ehkä luokas se pikku professori, joka istuu siinä koko ajan viittaamassa, vaan assityttö on ehkä se pikku, se pieni onneksia tyttö, joka istuu siinä luokan takana, eikä puhu hirveästi, mutta on niin kuin vaan, niin kuin, koska niin kuin tytöissähän on hyvä, että on ujo vaikka. Että niin kuin se ujo pikkutyttö, joka istuu siellä haaveilemassa jotain ihan omia, eikä ehkä ymmärrä mitään opetuksia, mutta istuu vaan siellä yksin haaveilemassa. Sitten tuollainen oppilas ei ehkä tule niin sitten vaikka kouluhuollon niin kuin niin helposti, koska se ei aiheuta häiriötä. Niin kuin se pikku professori, joka istuu siinä viittaamassa ja häiritsemässä opetusta koko ajan. Yleensä tytöt on vähän vähemmän haasteellisia. Tällä hetkellä naisia, joita me ollaan kohdattu ympäri Eurooppaa, on sellainen säätiö kuin Fundacja Prodeste Puolassa. Siellä Joanna Lavitska, joka on koko puljun puheenjohtaja. Ruotsissa on niin kuin työllisyyteen keskittynyt projekti Autistist Initiative, ja sen vetäjä oli Serena Hasselblad. Autistic Women's Empowerment Project Walesissa on Willow Hollowayn vetämä Asperger Pride-järjestö Italiassa, Erika Becerran perustama. Sitten meillä on kampanjoivia naisia, jotka niin kuin todella haastaa koko systeemiä, koska se antaa ikään kuin kaikenlaisten puoskarien ja niin kuin hömppäkauppiaiden käyttää autismin kirjoa niin kuin helppona saalina ja kohteena. Ja tässä etenkin Fiona O'Leary Englannista on. Meillä on etelänaapurissa, Virossa on Eesti Aspergerite Yhink, jossa Birgit Soans on keskeinen vaikuttaja. Niin poispäin. Mulla on näistä ihmisistä kuvia, ikävä kyllä mä en voi näyttää näitä, mutta jos haluatte katsoa jossain vaiheessa. Mä tykkäsin erityisesti siitä kontrastista, kun mä metsästin kuvia näistä happamista vanhoista herroista, Asperger ja Baron Cohen, ja sit mä pyysin näyttää sitä kuvia, ja sit mulla oli niin kuin puoltusina upea hymyilevää naista, ja mä sanoin kaikille, että minusta on tosi kiva, että tämäkin voi olla autismin kirjon kuva visuaalisesti. Näin, ja silläkin rikotaan minun stereotyyppi. Ori. Tästä tuli Hans Aspergerista, että mitä mä oon lukenut hänen elämästä. Pitäisi uskottava, että Hans Asperger oli Asperger. Ihan mahdollista, joo. Ja siis sillä oli sen verran voimassa, että päähän pinttymiä ja tapoja. Siis hyvin paljon semmoista, mikä voisi kiinnostaa siihen. Negatiivista tällä hetkellä mielestäni on, että autismin kirjan naisten voimaantuminen ei ulotu kaikkiin. Meillä on ne muutamat voimahahmot siellä täällä. Mutta jokaista niin kuin sellaista kohti meillä on ihmisiä, jotka todella rinnistelee. Ja osaksi sen takia, että ei ole
huomioitu autismikirjon naisten erityisongelmia. Et palvelut ei ole luotu meitä varten, että meitä ei uskota, kun me mennään kertomaan ongelmista tai kun perheet menee hankkimaan tytölle sitä diagnoosia. Näiden vanhojen vääristymien takia autismikirjon kohdistuva tutkimus ja palvelujen kehittäminen suurimmassa osassa maailmaa edelleenkin keskittyy miehiin. Palvelee miehiä paremmin ja pyrkii tuottamaan miehille lisää, vaikka ei sekään puoli ole mitenkään täydellistä. Tätä hetkeä on se, että joka paikassa tulee vastaan tämä viesti, että naiset piilottaa autistisia käyttäytymispiirteitä ja siitä johtuu tämä ero diagnooseissa. Ja mä oon eri mieltä nyt tässä. Menen vähän vastaviltaan. Mä sanoisin, että se ei riitä se oletus, että me piilotetaan. Mä väittäisin, että vaikka me ei ikinä pyrkisi millään tavalla piilottamaan, niin mä silti sopisin huonommin niihin vanhoihin kriteereihin kuin keskiverto autismin kirjon mies. Tämä voi monien naisten kohdalla pitää paikkansa. Mä uskon, että se tilanne korjaantuu vasta sitten, kun ne perimmäiset kriteerit aletaan korjata neutraalimmiksi. Mä näen, että tällä hetkellä sivuutetaan naisia koskevaa tietoa. Kun mä luen tutkimusta, niin mä näen tietoa esimerkiksi, joka on ohimennen todettu niin kuin naisista. Että okei, meillä on tietynlaisia hormonipoikkeavuuksia autismin kirjolla. Ja sitten on todettu, että okei, näyttää siltä, että autismin vanhemmilla ja Asperger-naisilla on alttiutta tietynlaisiin kasvaimiin. Ja sen jälkeen sillä tiedolla ei tehty mitään. Mulla niin kun herää heti se kysymys, että miksi tästä ei tiedoteta joka ikiselle meistä? Miksei tätä terveysriskiä huomioida ja ehkäistä? Se vaan näyttää, että se ei ole kenellekään merkinnyt mitään. Se on ollut vain pikku sivuseikka, jota joku on ohimennen halunnut todistaa, koska silloin on pyritty pönkittämään ajatusta, että autismi on aivojen äärimmäistä miehisyyttä. Naiset noin niin kuin yleisesti ottaen on taipuvaisempia hakemaan apua mielenterveyspalveluista. Siksi on isompi osa. Osaksi näin. Eli minulla on pari pientä kaavakuvaa siitä, miten mä näen, että diagnoosikriteerien kehitys pitäisi mennä. Mä en yhtään kuvittele, että asiat menee just silleen. Mä uskon, että vielä pitkän aikaa on tosi tarpeellista, että me pidetään ääntä itsestämme. Että me selvitetään keskenämme ja me viedään sinne tutkimus- ja ammattilaismaailman suuntaan tieto siitä, mitkä on meidän havainnot meistä itsestämme. Määritellään itseään. Ja tietysti myöskin, että niin kuin miehet, jotka elää meidän kanssa, jotka on meidän partnereita tai niin kuin veliä ja isiä ja niin kuin työkovereita, mitä tahansa, myöskin toisi sitä todellisuutta esiin, ketä me oikeasti ollaan.